lähtökohtaisesti niin, että työpaikoilla henkilöstökoulutus on suuntautunut, kohdistunut enimmäkseen toimihenkilöihin tai ylempiin toimihenkilöihin, ja työntekijöiden osuus on selkeästi vähempi, jopa 30%. Ja nyt tavoitteena on ollut siis nostaa tätä henkilöstökoulutuksen tasoa ylöspäin. Toinen tavoite on ollut luoda työpaikoille verkosto, vertaisohjaajan verkosto, joka tukee ja toimii innostajana työntekijöiden omissa henkilökohtaisissa ammattisuunnitelmissa. Koulutusneuvoja on siis työpaikalla tai ammattiosastossa vertaisohjaaja, rinnalla kulkija, kannustaja, innostaja, jonka puoleen voi kääntyä niissä pulmatilanteissa, mitkä eteen tulee, jos tarvii päivittää ammattitaitoa tai yritys joutuu muutosturvatilanteisiin. Ja koulutusneuvojalla on osaaminen, puheeksi ottamisen taito, ja hän tuntee näitä koulutusväyliä ja verkostoja ja voi olla tukemassa työkavereitaan ammatissa eteenpäin menossa. Koulutusneuvoja on koulutettu 150 nyt tämän projektin aikaa koko maahan, ja ammattialakohtaisesti kunta-ala, siis julkinen sektori, palveluala ja sitten teknologia-alat on ne, joissa on eniten näitä koulutusneuvoja. Onko ne isoja yrityksiä vai keskisuuria, pieniä? No, isoja ja keskisuuria. Siis pienet yritykset on pulma ollut tässä toiminnassa. Työntekijä portaista, siis niin kuin kaveria ei jätetä ajatuksella. Ja koulutusneuvoilla ei tällä hetkellä ole työehtosopimuksen tuomaan statusta, eli siis toiminta perustuu niin kuin vapaaehtoisuuteen ja tällaiseen ajatukseen välittämiseen, ja kaveria ei jätetä ajatteluun. Ja pontimena on se, että vertaiselta, siis työkavereilta tai työpaikalta saadulla tunnustuksella ja innostuksella on suuri merkitys koulutukseen hakeutumisella. Et jos työkaverit ja se oma porukka näyttää vihreätä valoa, niin siitä syntyy hyviä juttuja sekä yritykselle että työntekijöille itselleen. No, onnistuminen oli tämä oikeastaan se, että siis se onnistuminen oli niin kuin tarpeesta nouseva juttu, että tavoite oli siis niin kuin tämä määrä 120-150 koulutusneuvoja, niin se rekrytoitui suht kohti niin kuin helposti. Eli tähän niin kuin on tällainen tilaus ikään kuin, niin kuin olemassa. Tämä nyt sitten kuitenkin onkin kirjattava onnistumiseksi. Suuri haaste on just, jos ajatellaan siis pieniä ja keskisuuria yrityksiä, joissa työpaikkaorganisaatio ei ole niin tiivis tai vahva kuin isommissa yrityksissä. Ja nyt sitten tällaisissa pienemmissä yrityksissä, niin koulutusneuvolla saattaisi olla lisäarvoa kovastikin siis sen yrityksen kehittämisen ja työntekijöiden osaamisen suhteen, mutta tässä projektissa ei riittävästi tavoitettu tätä puolta.
lähtökohtaisesti ammattiyhdistysliike, eli liitot, on sitoutuneet koulutusneuvoja toiminnan jatkamiseen. Eli siis AY-liikkeen roolia opintojen, siis ohjauksia ja neuvonnan, ammatillisen ohjauksen ja neuvonnan puolella tullaan niin kuin vahvistamaan. Ja nyt liitot on sitoutuneet uusien koulutusneuvojen niin kuin koulutukseen, joka jatkuu sitten liittojen omana toimintanaan. Ja pitempi tähtäys on, että siinä mahdollisesti työehtosopimuksiin tai tällaisiin tulee niin kuin vahvistus tai tämmöinen niin kuin legitimiteetti. Mutta siis tämä jatkuvuus toisaalta, voitaisiin ajatella myös niin päin, että jos toiminta on tarpeellista ja hyvää, niin se turvaa sen jatkuvuuden siellä työpaikoilla ja paikallisesti, eli se niin kuin organisoituu alhaalta ylöspäin. Ja tilaustahan tälle on, että nyt jos tulee tämä 3 päivän koulutusoikeus, osaamisen kehittämisen malli, niin se, että minkälainen työväline tai kehittämistyökalu siinä työpaikoille syntyy, niin siinä just koulutusneuvojilla ja osaamisen asiantuntijoilla on paljon tehtävää.